Oikein hyvää huomenta vaan kaikille. Sitä eletään tällä hetkellä lokakuun puolen välin tuntumaa ja kello on nyt semmonen vartti yli 8 aamulla. Tämän kertaisessa jaksossa olisi tarkoitus teeren metästystä semmoisella aukolla, joka on suurin piirtein semmonen 300x300 metriä kokoinen aukko. Itessään sääolosuhteet tällä hetkellä ei ole ihan huiput, että on tämmönen 3-4 metriä sekunnissa oleva tuuli, ajoittain puuskatuuli vähän kovempikin, mutta vielä menettelee ja oletettavasti teeret vielä tämmöisellä tuulillakin tänne tulee. Vesisaetta oli luvattu myöskin täksi aamuksi, mutta tällä hetkellähän tuo ei sataile, niin siinä suhteessa vielä toistaiseksi näyttää oikein hyvältä. Mutta mennään tuohon passipaikalle odottelemaan sitten, että monen aikainen teeret tänä aamuna saapuu paikalle. Nyt on tässä passipaikka viritelty valmiiksi, naamioverkkaa tuohon laitettiin. Tässä oletettavasti tulee tuohon takana oleviin mänttyihin luultavasti lintuja. Voisi olla semmoinen kohta, että siinä voisi olla. Ja tässä lisäksi tässä aukolla on aika laajasti vähän siellä sun täällä vanhoja keloja. Niitä on ihan ussami 10, niin tuommoisessa ihan hyvän näköisessä, että niihin saattaisi tulla kyllä tänään teeri. Itse on etäisyyksiä, katsottiin valmiiksi vähän etäisyysmittaria tässä, että minkälaisia matkoja, niin tuossa itse on takana näette, että semmoista hyvinkin lyhyyttä, että 50-100 metrin väliin ja kaukaisimmat ampumamatka tässä on 150, että oikein niin nappi sinänsä tämä passipaikan valinta tässä pitäisi sen suhteen olla, että kunhan mitään pahaa puuta ei vaan satu sitten eteen, kun lintu puussa istuu. Kello on nyt semmoinen 8:30 taittaa tällä hetkellä olla, niin tässä varmaan suurin piirtein vartin puolen tunnin sisällä pitäisi alkaa tapahtumaan. No niin, ihan äskettäin kuului tuolta selän takka, että olisi lähtenyt TR-lentoon. Jäähän kahtumaan, että lähteekö se tulemaan tänne päin lintuja. Hei, sieltä ne tullut, nyt tullut.
No niin, siitä päästi tosi kummalliseen tilanteeseen ukkoteeri ampumaan. Oli vielä tosi hieno, kun nähtiin tuossa järven takkaa tai lammen takkaa tulleen noita teerejä. Hyvissä ajoin huomattiin, että sieltä teerejä lentää. Ja 4 teertä tosiaan tuli tuohon ja hyvältä hollilta ukkoteeri alas. Oikein komia tilanne oli. No niin, sehän vielä äskettäin sattui tuohon taustalla oleviin mänttyihin tulemaan semmonen ihan kohtuu iso teeriparvi, mutta aika äkkiä sitten, kun liikettä varmaan tässä sen verran oli, niin lähtivät sitten lentoon, että en kerennyt asseille asti edes mennä. Että sen verran ehkä naamioverkko on suunut eri tavalla tuossa olla, jos jälkeenpäin tilannetta miettii vielä. Tosiaan niin kuin säätiedotuskin lupasi, niin vesisaitta ruvesi nyt tulemaan. Ihan tämmönen pikku tihku sai, että ei sinänsä haettavaa ole, mutta kello kuitenkin sitä varti yli 10 on, niin voisi lähteä tuohon linnunhakkuun ja käydään kahtumasta, mikä se osumakohta teeressä oli. No niin, tultiin nyt tähän nuotiolle ja eväät saattiin nielastuttuiko he ruokatorva. Ja tämän päivän saaluttaa, jos miettii, niin kaiken kaikkiaan yksi hieno tilanne saattiin aikaiseksi siihen 100 metriin laukkas ja onnistuneesti teeri sitä kerralla alas. Ja kaiken kaikkiaan muuten teeriä näkyy semmonen 15 kappaletta ja sitten jos jakkaamaan miettii, niin lähestulukkoon kaikki mitä nähtiin, niin oli kyllä ukkoteeriä, että yhtä varmaa akkateeriä ei tänä päivänä nähty. Seuraavaa jaksoa ajatellen, niin Jonilla on tuossa hommattuna uutta äänenvaimenninta ja sitten uutta kiikaria. Elikkä seuraavassa jaksossa käsitellään näitä tarkemmin, mutta lyhyesti jo tässä siihen preppausta, niin Optica 6-sarja Meopta on sitten käytössä seuraavassa jaksossa ja sitten vaimentimena on Aseutran Radionin äänenvaimennin, niin niitä lähdetään testaamaan ja katsotaan minkälaisia tuossa metäyskäytössä on, kun teiltä lähettää seuraavassa kanalintun jaksossa metäästämään. Mutta ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, että videon katsoitte ja laittakaahan alas kommentti, että mitä videosta tykkäsitte ja mitä tulevia tämmöisiin kanalintun jaksoihin haluatte vielä lisää, että mitä tuodaan tässä näissä jaksossa esille. Mutta ei muuta, lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ei muuta kuin moro!